tänään? Joo, moi. Sä olit siis Emma Kari. Joo. Joo. Sä oot kansanedustajana vihreissä. Joo. Ja sä oot vastustanut koululeikkauksia. Miksi sä vastustit niitä? Mun mielestä oli hyvä, että sä vastustit. Miksi sä vastustit niitä? No musta se on ihan selvää, että jos me halutaan, että tässä maassa on jotain hyvää tulevaisuutta, niin meidän pitää kouluttaa meidän lapset hyvin ja antaa kaikille mahdollisuus käydä koulua ja saada hyvää opetusta. Että ihmiset voi tulevaisuudessa tehdä, niin luoda itselleen hyvää tulevaisuutta ja hyvää elämää. Ja mä itse ajattelen, että tämä on niin yksi tärkeimpiä asioita politiikassa. Hei, toi oli aika hyvä. Hallituksen kautta nuorena, niin minkälaista sä olet siellä? Mitkä olisit olisi siinä oppilaskunnan hallituksessa? No silloin se oli aika lailla sellaista, että mä muistan, että me niinku myytiin karkkia koulun käytävässä ja järjestettiin bileitä, mutta sitten me myös pistettiin meidän kouluun pystyyn kirjastoja ja hankittiin siinä kaikki erilaisia kirjoja ja tehtiin vähän kaikkea, mikä meidän mielestä teki siitä koulussa paremman paikan. Joo. Sitten vielä, että sä oot erittäin tästä kasvisruokapäivää. Mitä se niinku tarkoittaisi se kasvisruokapäivä? Muuten kuin, että kaikki saisi kasviksia. No mä yleensä ajattelen, että ei niinku tavoitteena tietenkään ole se, että kaikkeen pitäisi alkaa kasvissyöjäksi maailmassa. Ei tietenkään. Mut on ihan selvää, että suomalaiset, mut ihmiset kaikkialla maailmassa syö tällä hetkellä ihan liikaa lihaa. Ja lihan tuotanto vaan kuormittaa tätä maapalloa tosi paljon. Jos me halutaan, että tämä maapallo säilyy hyvänä, niin me ei vaan voida kuluttaa ja syödä niin kuin me tällä hetkellä syödään. Ja se tarkoittaa, että meidän pitää vähän enemmän miettiä sitä, miten me eletään ja miten me tätä maapalloa kohdeltaan. Ja silloin meidän pitää miettiä erilaisia tapoja, millä me esimerkiksi mahdollistetaan se, että me esimerkiksi meidän ruokavalio olisi vähän kestävämpi tämän maapallon kannalta. Joo, eli oot sä itse kasvissyöjä? Joo, on. Okei, kiitos. Kiitos sulle.